sua ja vatkaisi just noin loista. Tervetuloa Voimailen ensimmäisen lajikokeilun pariin. Tänään me ollaan Epic Centerillä Redissä ja ensimmäisenä lajina mikäs muukaan kuin tankotanssi moninkertaisen maailmanmestari Oona Kivelän kanssa. Eiköhän mennä katsomaan. Nyt kyllä pikkasen jännittää. Täytyy sanoa, että en tiedä yhtään mitä odottaa. Moikka Roni, terve. Hei, mahtavaa. Kiitos, että saatiin tulla tänne. Totta kai. Semmoinen, kukas sä oot? Kerrotko se vähän ja sitten mitäs me tehdään? Mun nimi on Oona Kivelä. Mä oon tankotanssin viisinkertainen maailmanmestari. Myös street workoutin ensimmäinen naisten maailmanmestari. Ja sattuu kokeilemaan tankotanssia. Tää on yksi jännittävimpiä lajeja, mitä on kyllä koskaan tullut kokeiltua. Niin. Mä viime yönä heräsin 3 ja heräsin sen jälkeen nukkunut. Että mä oon vähän sillä että kuinka mä tästä selviän. Ihana. Mä voin sanoa, että hyvin selviä. Mutta just siitä kilpailutilanteesta vielä sen verran, että onko teillä joku ennakkoon määrätty koreografia? Joo, eli se vähän riippuu. Meillä on monta erilaista lajiliittoa, meillä on monta erilaista kisaa, eli tällaisissa taiteellisissa kisoissa, niin mitä mä oon myös, se on ollut semmoinen kanssa, mitä mä oon tykännyt tosi paljon. Että mähän oon voittanut näitä sporttikisoja tosi paljon, just sen takia, että se teinen voimisto on toki auttanut hirveästi siinä, ja voltteja on tullut pyöritettyä elämässä aika paljon. Mutta se taiteellinen puoli on mulle tosi myös tärkeä. Mutta sen verran tästä tulevasta päivästä, että meillä olisi tuossa tarkoitus pieni tekniikka-osio ja sitten tietenkin lämmittely onnistuksen. Pieni lämmittely ehkä kuuluu tähän. Mä rakastan lämmittelyjä. Okay. Se on mun ykkösjuttu. No mä hirveästi lämmittelen. Tää menee ihan hyvin että kerrankin, että mä rakastan. Lämmittely on parasta. Se on se, joka osoittaa sen suunnan siinä treenissä. No niin, tää pistetään muistiin. Sitten meillä olisi se tekniikkatreeni, niin ja sitten lopuksi me otetaan kisa tietenkin. Totta kai. Ja ja voidaan, kun ei välttämättä tiedä kumpiko voittaa, niin sitten jättää katsojille, että ne voi sitten vaikka hei, se on täydellinen idea. Aivan super. Et sitten riippuu ihan, että kuinka paljon mäkin olen päässyt lahjomaan, että kumpiko vie. En mä oikein tiedä, mitä mä odotan, mutta odotan hirveästi. Mutta odotat silti? Odotan silti, mutta en tiedä, mitä odottaa. Lähdetään hommiin. Ensimmäiseksi lähdetään vähän juoksentelemaan. No niin. Sitten aina kun tulee tanko vastaan, niin otat vähän kiinni ja vaan pyörähdät. Ja aina vähän sieltä yksi käsi ja toinen käsi. Seuraatko mä sua tällä enää? Joo, just tolla. Ei, kun saat mennä ihan minne vaan. Sitten sä voit ottaa siihen vähän toisen käden mukaan. Sä voit aina ottaa kiinni molemmilla käsillä ja sitten vähän pyöräyttää koko kierroksen. Ottaa sillä jalalla vähän ja pyörähtää ympäri. Just. Otat yhden ison askeleen. Just. 2 kättä ja 1 iso askel. Se riittää. Saat tulla sinne sun matolle. Lähdetään aika vähän pomppia. Ja tässä pitäisi varmaan olla rento. Joo, rennosti. Anna lantion kääntyy vaan kunnolla. Käännä. Näissä mikeissä kuuluu varmaan vaan mun. Sitten vähän edes takas. Vähän lämmitetään jalkoja. Ha. Voit yrittää taputtaa sieltä selän takaa. Joo. Tellaan sitä lantioa. Tuntuu? Löytyy. Toinen suunta. Ihana. Isosti. Ranka. Alas ja ihan pyöreänä ylös. Alas ja ylös. Nyt näytä niin notko, kato ylös, niin notkolle, pidä polvista kiinni. Ja nyt pyöristä ylös, hyvä. Alas ja ylös. Toinen suunta. Vatkaa. Me ollaan vähän kuin taikinaa. Ja sit meitä vatkataan ja veivataan. Ihanasti roikut siellä ja suoris liikettä. Ihan notkolle ja ihan pyöreäksi. Huomaatko tässä jotain eroa meissä? Ei. Sua ja vatkais just noin loistavaa. Ja just noin, erittäin hyvä. Ja tosi hyvä. Tiki.
Kylkiliike. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä. Tää ottaa vatsan tosi näppärästi mukaan. Mä tykkään tankotanssista siinä mielessä, koska se itse laji pitää jo itsessään huolta siitä, että sitä voimaa sekä liikkuvuutta tulee harjoittaa aika tasapainossa. Vähän enemmän sitten itsestäsi irti tässä sun kilpailuvedossa. Niin. Näytäpä mulle nilkka ihan suorana. Hyvä. Mikä näistä on paras? Siis tää. Tää? Joo. Yes. Ja nyt vaan Onks tää pyyhkäset sitä. Niin sit mä laitan otsan ja rullaan itteni siihen päälaelle. Mä kokeilen sieltä vähän, mä voin muutaman kerran vähän kävellä sieltä edestakas. Ja sitten mä lähden sieltä vähän ponnistaa hakemaan. Mä ihanasti saan. Tää on kuin oma opettaja, oma spottaaja. Niin ei tarvitse miettiä niin paljon. Just. Ja sit sieltä. Hyvä. Anna hyvä. Noin. Ja sitten toinen jalka. Joo, sit siellä sä oot. Ei tänne tuo vaan osaamaan. Hyvä. Ja nyt suoristat molemmat jalat sinne ylös vaan. Vaikka tango eteen noin. Voit ottaa vaikka kantapäällä kiinni. Joo, molemmat jalat sinne. Noin. Nilkat korkeuteen. Ja nyt täältä mä lähden työntämään sitä tankoa. Ja sillä kevennettyä tietyllä tavalla. Että mitä enemmän mä potkin tätä tankoa, niin sitä kevyemmin sieltä nousee se jalka ylös. Suuri elementti tankotanssissahan on se, että mennään ylös alasin, ja sehän on yksi tämmöinen asia, mikä vetää puoleensa myös ihmisiä. Eli päästään oikeasti tekemään liikkeitä ylös alasia. Joka olisi täältä vasemmalta puolelta tää vasen. Eli mä nostaisin ylös ja heittäisin polvitaipeen sinne päälle ja puolelta. Eli nyt sä nostat ja heität sen polvitaipeen, loistavaa. Ja just, että se menee ihan sinne polvitaipeeseen, että se ei jää pohkeeseen, vaan tonne me halutaan se alas. Vieläkään se ei ole ihan noin. Nyt. Okei. Loistavaa. Sitten ei jää pohkeeseen. Noin. Hyvä. Ja tää? Joo, nyt on oikein hyvä. Kato. No niin. Näin. Hei, noin. Ja nyt yritäpäs kokeilla saada sitä nyt. Kokeilet vähän silleen tosta ja tosta ja tosta. Yrität vähän kokeilla niinku mitä korkeammalle, sen parempi. Et sikeisiin otetaan vähän semmoista tietyllä tavalla. Sellaista niinku. Vähän dramaattisuutta. Niin. Noin, nyt on. Ja sit. Tää puoli tuntuu ihan hirveältä. Joo. Nyt seisontaan. Meillä on käsi, peukku ylöspäin. Mun toinen käsi tulee tänne peukku alaspäin. Meillä on vähän tämmönen niinku, meillä on perusote, me on jaettu ote täällä alhaalla. Ja nyt mä lähden tekemään silleen, että mä lähden vaan potkaseen ja mä otan tuolta aina kiinni tuolta tangosta. Lisää. Kato ihan siellä oikein heti yrittää sieltä human flagia. Ei mikään ihan perusperhonen täällä. Just tolleen, se saa olla vähän koukussa, alakäsi suorana. Erittäin hyvä. Tosi hyvä. Nyt mä lähden tuomaan päätä ja hartioita alas. Mä työnnän peppua niin kauas, että mä saisin tän toisen jalan tänne päälle ja kädet on suorat. Se on vähän niinku pienempi V. Oi, no herra jestas, tämähän meni ihan tosi hyvin. Nyt pää ja hartiat enemmän alas. Alas. Noin. Siellä olet. Mä en oo koskaan oikeesti nähnyt, että joku vaan menee tohon noin. Noniin. Pää ja hartiat alas. Erittäin hieno. Aivan siis superhyvä. Sä otat sieltä ylhäältä kiinni. Sä lähet vaan juoksemaan sen kanssa, sä ehkä heität toisen. Ja sit sä vaan painat menee. Kokeilet vähän, että miten se niinku käyttäytyy. Käsi korkeammalle. Käsi korkeammalle, liian alhaalla. Eli iso ja menoks. Yes! No niin, huomasitko eron? Vaan tänne, 2 kättä. Sä lähdet ottaa pikkusen vauhtia ja kokeilee vaan vähän. Mitä lähempänä tankoa, sitä enemmän pyörii. Mitä kauempana, sen hitaammin. Yes, erittäin hyvä. Juuri näin. Jep, hyvä. Tässä olisi niinku kaikki elementit. Nyt me ollaan käyty vähän niinku kaikki elementit läpi. Meillä on... No me ei olla ihan kyllä kiivetty tonne tankoon vielä. Otetaanpa se vielä kerran. Otetaan se vielä nopein. Eli tyylivapaa. Tossa on tanko. Mene ylös. Sä pääset.
Hyvä. Loistavaa. Mene. Hyvä. Makee. Se olisi ollut, kato, tällainen. Että saisit niinku, tää olisi ollut tällainen niinku endless vuori, millä sä niinku yrität kiivetä. Ei toi, sulla oli sellainen taiteellinen näkemys vaan mulla. Joo. Oot sä valmis esiintymään, kilpailemaan? Olen. Tosi kiva. Onks sä? Joo. Jännittääkö? Ei vielä. Katsotaan. Kohta. Mikäs se sun lempibiisi oli? No mä haluaisin kyllä vetää sen Rainer Freemanin Virta vie, virta tuo. Aivan loistava. Mäkin käytän vaan ja ainoastaan noita liikkeitä, mitä me ollaan tossa nyt tänään käyty läpi. Ja kaikki muu on freestylia. Eli sitten musiikki vie. Eiks niin? Kyllä, virta vie. Tässä on nyt heittäytyminen, hän on nyt niinku isossa roolissa tässä meidän battlessa. Että pitää osaa heittäytyä ja tietyllä tavalla niinku tuoda sitä musiikkia nyt sinne yleisölle niinku omalla uniikilla tyylillä. Eikö siellä? Ehdottomasti. Joo. Hei, tsemppiä. Jes, kiitti. Tähän pystyy hirveän hyvin tulkitsemaan. Niin. Erittäin hyvä. Valmistautuminen on mennyt todella hyvin ja näistä on hyvä lähden yleensä haastaa kaikessa niin aina maailman parasta. Ja tänään haastetaan maailman parasta. Tätä olisi voinut katsoa vartti. Niin. Aivan raskasta. Olipa hieno. Siis ei videoista ei yhtään sille, mutta se kun näkee tässä, niin ihan eri juttu. Jep, on se totta kyllä, että sit kun sen näkee niin, ne pienet nyanssit kumminkin ihan eri tavalla. Ja sitten kun toi musiikki tulee tosta tolleen ja sairaan hieno. Yllättävän hyvin, että sä oot selkeästi tämmönen heittäytyjä. Siellä oli päällä seisonta, siellä oli yksi jalkapito, se ei ollut ihan oikein, mutta se ei ole niin justiinsa. Sitten siellä oli se spinnitango, sä laitoit sitä
jalkaa sinne. Sitten siellä oli staattinen pyörähdys, että siellä on tullut jo vähintään 4 niistä liikkeistä, mitä opeteltiin, niin mun mielestä se on niinku ihan käsittämätön saavutus. Täytyy sanoa, että aika kova setti se kyllä oli niin. Päälle kyllä. Juu. Ehdottomasti. Sitten vielä tähän loppuun, kelle suosittelet tankotanssia? Jos niinku yhtään kiehtoo tietyllä tavalla, että kun katsot tankotanssia, jos se yhtään kiehtoo, niin koska kyllähän se pitää jollain tavalla myös vähän kiehtoa. Jos ei sulla ole kiinnostusta, mutta jos se jollain tavalla kiinnostaa ja jotain läikähtää, niin älä niinku mieti sitä vähän missä sä nyt oot, vaan että miksi sä voisit tulla. Eli kannattaa tulla kokeilemaan ja sit se täytyy sanoa, että tossa kun sä vedit, niin aika meni näin siiviä. Se oli todella kaunista katsottavaa kyllä. Aivan mahtavaa. Hei, kiitos. Kiitos. Pienet jälkifiilistä nyt vielä pitää eilisestä ottaa. Täytyy sanoa, oli ihan sairaan haastavaa, vaikeeta, mutta erittäin hauskaa. Oli niin kuin Oonalle aivan huikea opettaja ja persoona. Tätä voisi mennä kokeilemaan kyllä uudestaankin. Mutta tänään on kyllä tuntenut sen, että on eilen vähän jotain reenattu, että vatsalihakset on aivan tulessa, mutta eniten kyljet, ne on niin kuin kosketusarat, kylkilihakset täytyy sanoa, että aika lailla tuntuu kyllä. Ja alavatsa on toinen, että ei ole ehkä ihan hirveästi tullut tommosia liikkeitä tehtyä. Ja se Oonan suoritus on jäänyt kyllä niin kuin mieleen. Oona kun veti sen kisasuorituksensa, niin täytyy sanoa, että se oli yksi hienoimpia ja kauneimpia esityksiä, mitä olen ikinä nähnyt. Että siinä vähän niin unohti ajan kulun ja sen, missä on. Se oli niin kaunista livenä, kun se soljui siihen musiikkiin. Ja Oona oli niin yhtä sen biisin kanssa ja kaikkea. Että oltiin Iidan kanssa ihan sanattomia. Että siinä jotenkin ei ymmärrä, että mitenkä joku ihminen pystyy tekemään noin hienoa taidetta ja samalla suoriutuu niin kuin vaikeista liikkeistä. Ihan uskomatonta. Mutta tämmöiset fiilikset tänään tankotanssista. Suosittelen kyllä ihan jokaiselle. Jos haluat nähdä näitä videoita lisää, subscribe, kommentoi, niin kuin ne kunnon YouTubettajat sanoo. Ja me nähdään seuraavassa videossa.